Viime viikolla keskityttiin markkinamyllerryksiin ja tällä viikolla keskitytään meidän salkkuihin. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee markkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Ja kesätauon jälkeen meillä oli aika jytkyy tavaraa luvassa viime jaksossa, kun oli niin paljon kaikkia markkinatapahtumia, ei ehditty edes katsoa meidän salkkuja, muuten olisi tullut entistä jytkympi jakso, mutta nyt kumminkin keskitytään siihen, että mitä meidän salkuissa on käynyt, tulee mahdollisesti tapahtumaan ja niin edespäin, mutta sitä ennen niin varmaan ehkä hyvä kumminkin kurkistaa, että mitä tämän viikon aikana on käynyt taas tuolla osakemarkkinoilla. Kyllä, eli tosiaan viime viikolla puhuttiin siitä, että oli aika monta eri tekijää, jotka aiheutti yhteen laskettuna tuon markkinalaskun. Ja nyt selkeästi, kun katsoo, että mitä viimeisen viikon aikana on tapahtunut, markkinat on rauhoittunut ja varmasti niin kuin osa näistä tekijöistä on ikään kuin jo purkautunut sieltä. Et esimerkiksi toi carry trade, niin varmaan ne, jotka on sulkemassa positioitaan, niin on ne sulkeneet. Ja sitten toi yksi sentimenttiin vaikuttanut tekijä, eli Buffettin myynnit Apple-positiosta, niin se oikeastaan on varmaan pikkuhiljaa unohtunut markkinatoimijoilta. Ja sitten samaan aikaan se, mitä nämä kaikki aiheutti yhdessä, eli se markkinamomentumi alaspäin ja tietysti myös se, että velkavipua käyttäneet on joutuneet sulkemaan positioitaan carry trade-positioiden lisäksi, niin se aiheutti sitä niin kuin laskun vahvistumista varmastikin. Et siinä mielessä tässä on niin kuin jo about puolet näistä tekijöistä ehkä tämän viikon aikana poistunut ja sen takia tuo markkina on myös rauhoittunut ja siellä ei olla nähty enää niin isoja liikkeitä. Et yksi mikä on iso kysymysmerkki vielä on tuo Lähi-idän konfliktin laajeneminen. On koko ajan odotettu sitä, että minä päivänä tahansa saattaa tulla Iranin suunnalta jonkunlaista hyökkäystä Israeliin, miten suuri se on, miten se vaikuttaa laajemmin, jatkuuko se eskalaatio siellä vai käykö niin kuin noilla aikaisemmilla kerroilla, että se tilanne on kuitenkin deeskaloitunut sitä aika nopeasti näiden kostoiskujen jälkeen. Niin se on semmoinen, joka on vielä kysymysmerkki. Sitten nämä muut on ehkä semmoisia vähän pidemmän aikavälin tekijöitä, eli venyneet arvostuskertoimet, se taantumapelko, joka periaatteessa seuraa sitä, että minkälaista dataa tästä eteenpäin saadaan, ja sen vaikutukset tulee oikeastaan näkymään ennemminkin parin kuukauden välityksellä tässä sitten. Ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että nyt ollaan saatu se pomppu, mistä puhuttiin, ja varmaan niin kuin tässä syksyn mittaan tullaan näkemään ehkä semmoista kasvanuttakin heiluntaa tuolla markkinoilla. Et siinä mielessä toi viimeinen kohta, toi tekninen analyysi, eli käytännössä se, että nyt ollaan rikottu se 20-50 alaspäin, niin ihan markkina tällä hetkellä näyttää hirveän hyvältä niin kuin teknisesti tarkastellen, koska ei olla enää kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella, paitsi jos mennään sitten vähän tuonne pidemmille timeframeille, vaikka kuukausigraafille tai muulle, siellähän ollaan käytännössä vielä teknisesti paljon paremmassa asetelmassa, mutta varmaan yhteenvetona voi sanoa sen, että niin kuin odotettu pomppu on tullut ja jatkossa varmaan niin kuin nähdään liikettä molempiin suuntiin ja mahdollisesti myös kuitenkin tässä seuraavan parin kuukauden aikana nähdään niitä isompia liikkeitä alaskin päin, koska tosiaan Jenkeissä pressanvaalit lähestyy, siihenkään ei enää kovin montaa kuukautta ja kausivaihtelun kannalta etenkin tuo syyskuu on sitten se kaikista heikoin noista kuukausista, että elokuu voi olla vielä tämmöistä vähän rauhallisempaa aikaa ja sitten nähdään sitä perinteistä syksyn korjausliikettä sitten myöhemmin tuossa muutaman viikon jälkeen. Käydäänkö hahmottelee vielä graafien puolelta, miltä se liike voisi näyttää? Ja mikäs muukaan kuin SP500 päivägraafit taas tässä edessä ja aika nättiä pomppua ollaan kyllä saatu tuosta nyt tämän ison korjausliikkeen jälkeen, että totta kai niin kuin sanoit tuossa vähän aikaisemmin, että toi 20 ja 50 liukuva on nyt rikottu alaspäin ja sen takia ei nyt täällä päivägraafeilla näytä ihan niin mairittelevalta kuin sitten noilla isommilla timeframeilla, mutta omalta kohdalta niin mulla on paljon parempi olo nytten kuin mitä sitten vaikka silloin viikko tai kaksi sitten, kun tämä rytinä alkoi ja näytti todella pahalta, että nyt musta tuntuu jotenkin, että ehkä se semmoinen puhdistus tuossa tapahtui ja ehkä voi ollakin, että nyt ei vielä ehkä ihan heti pompata uusiin huippuihin, mutta ehkä sellainen pikkuinen sivuttaisliike tässä edes takaisin ylös alas, mutta sitten ehkä sitten pressanvaalien jälkeen, kun alkaa se tilanne tavallaan selkiytymään, niin voisi saada sitten vähän isompiakin liikkeitä ylöspäin.
Juurikin näin. Tässä ollaan justiinsa tulossa tuohon laskevalle 20 liukuvalle keskiarvolle, että mielenkiintoista nähdä, että saadaanko heti siitä jonkinlaista reaktiota. Tämä pomppu on ollut aika vahva tuolta viikon takaa, että tämmöinen 5,5% ollaan tultu ylös, se on kuitenkin indeksitasolla aika paljon ja nyt nähtäväksi jää, että minkälaiseen pomppuun tässä on aineksia. Et jos katsotaan ihan niin kuin Fibonaccien kautta, niin toi on kuitenkin loppupeleissä tullut jo melkein tuon 50% tuosta koko korjausliikkeestä alaspäin, niin ollaan pompattu ylös. Eli siinä mielessä käytännössä näiltäkin tasoilta sitä vastusta voi löytyä jo ja voidaan saada niin kuin jonkunlaista rekyyliä välillä tuonne alaskin päin. Et siinä mielessä varmaan volatiilina tilanne jatkuu ja itse niin kuin omassa base caseissa niin ei olla menossa uusiin huippuihin tässä ihan seuraavan 2 kuukauden aikana. Että toi skenaario, minkä äsken sanoit, niin voi olla ihan todennäköinenkin, että tässä seuraavat kuukaudet nähdään niin kuin jonkinlaista sivuttaisliikettä ja välillä voidaan käydä testaamassa näitä edellisiä pohjia tai jopa pikkasen alapuolellakin. Ja sitten sen jälkeen ehkä silloin loppuvuodesta, kuten sanoit, niin pressavaalien jälkeen yleensä ollaan nähty sitten taas tosi vahvoja liikkeitä markkinoilla, yleensä positiivisia. Eli se on ihan niin kuin hyvä ja validi keissi kyllä tällä hetkellä. Eli tämmöisessä niin kuin ehkä odottavassa moodissa indeksien kannalta, toki yksittäisissä osakkeissa niin kuin tilanteet saattaa näyttää hyvinkin erilaisilta, mutta ei tässä vielä niin kuin, isompaa syytä asettaa myöskään panikoida pois markkinalta, että niin pitkään kuin toi 5000 pistettä pitää, niin se on varmaan niin kuin aika hyvä semmoinen raja, että sitä voi kunnioittaa sen suhteen, että voi stoppailla sitten itseä ulos, jos näyttää siltä, että siitä lähdetään selkeästi laskemaan alaspäin. Nämä muutkin meidän seuraamat indeksit on näyttänyt aika samanlaiselta nyt viimeisen viikon, että ei ole hirveästi niin kuin mitään sen kummempaa muutosta, että ollaan edelleen tuolla vähän niin kuin liukuvien keskiarvojen puristuksessa ja pata porisee siellä nyt sitten odottaa seuraavaa liikettä. Kyllä, tässä Nasdaqissa aika hyvin näkyy toi, että miten ollaan niin kuin nousevan 200 ja sitten taas laskevan 20 ja 50 ikään kuin välissä ja puristuksessa, että sen takia tämä ei näytä yhtään niin positiiviselta kun tämä niin kuin näytti vielä muutama viikko sitten, kun oltiin kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella. Et sen takia tässä niin kuin voi teknisesti nähdäkin niitä niin kuin korjausliikkeen väliaikaisia huippuja ja sen jälkeen tullaan taas pikkasen alaspäin hakemaan vauhtia mahdollisesti. Eli jos katsoo vaikka Russellia, niin se on selkeästi taas näistä niin kuin heikoimman näköinen, että täällä tämä pomppu ei ole kantanut lainkaan niin korkealle suhteessa tuohon laskuun kuin taas noissa muissa. Että tästä taas näyttää siltä, että pari isompaa punaista päivää, niin me ollaan täällä jo pohjissa ja mahdollisesti taas niin kuin rikkomassa tätä 200 liukuvaa keskiarvoa. Että siinä mielessä tämä näyttää taas niin kuin, jokseenkin heikommalta kyllä vaihteeksi taas kuin noi pääindeksit. Ja Helsingin puolella taas täällä tultiin kuitenkin aika rajusti jopa tuon 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle. Nyt ollaan pompattu justiinsa tuohon 200 liukuvan päälle ja osutaan tuohon laskevaan 20 taas. Et täälläkin on niinku sama tilanne, että ollaan vähän puristuksessa ja teknisesti tämä näyttää taas jenkki-indeksejä heikommat tällä hetkellä, koska tultiin jo noin paljon tonne 200 alapuolelle kiinni. Sitten jos hakee jotain positiivisempaa, niin varmaan se Bitcoin, mistä viimeksi puhuttiin, että käytännössä tässä on vielä tämmöinen niin kuin bull flagi kanava olemassa, ja mä piirsin nyt tänne myös tämmöisen alarajan tälle kanavalle, eli kun meillä oli aikaisemmin tuo laskeva trendilinja täällä, niin täysin samansuuntainen trendilinja, kun se piirtää tänne alas, niin kuvaa aika hyvin tätä kanavaa, missä on. Ja etenkin kun siirrytään tuohon viikkograafille, niin näkyy paljon paremmin sitten vielä toi ikään kuin bull flagi, mikä sinne on muodostunut, eli vahva liike ylöspäin, ja tämä sivuttaisi konsolidaatio, mikä tässä on ollut käynnissä jo kuukausien ajan, niin edelleenkin tämä näyttää ihan mukavalta, ja toi viime viikon kynttilä, vaikka siinä onkin ehkä pikkasen turhan pitkä häntä yläpuolella, niin kuitenkin tämä pisin osuus tästä hännästä on alaspäin, ja se käy osumassa tuohon 50 nousevaan liukuvaan, niin tämä teknisesti taas näyttää ihan niin kuin ok tuommoiselta ostopainekynttilältä kuitenkin. Et sekään ei tarkoita aina sitä, että se saman tien lähtee siitä ylöspäin ja pomppaa uusiin huippuihin. Käytännössä meillä täällä niin kuin historiastakin löytyy pari tämmöistä samantyyppistä kynttilää, mitkä on ollut hyvännäköisiä. Sieltä on niin kuin ehkä saatu liikettä ylöspäin, mutta kuitenkaan ei ole tätä breikattu ylöspäin vielä tässä vaiheessa. Että, nyt kun ollaan täällä viikkograafilla ja mietitään, että kuinka kauan tämä voi kestää, niin sit jos tämä ei niin kuin seuraavan sanotaan kuukauden aikana tästä on lähdössä ylöspäin, niin sitten alkaa taas näyttää jo hieman heikommalta. Että näistä bull flageista pitää breikata tietyn aikaikkunan aikana kuitenkin ylöspäin, jotta se on sitten validi tekninen kuvio.
Mutta sitten jos otetaan pitkästä aikaa kulta, sitä ei olekaan vähän aikaa TC seurattu ja se on nyt aika lailla tuolla all-time lukemissa huitelee ja yleensä silloin just kun pörssissä rytkyy, niin silloin kullalla menee ihan hyvin, että se on aina semmoinen vähän niin kuin sellainen kontrasijoitus siinä vaiheessa, kun ihmiset lähtee pakoon osakkeista, niin se raha pitää saada jonnekin jemmaan turvaan. Se on totta, mutta toisaalta kullalla on mennyt hyvin tässä viime kuukaudetkin samaan aikaankin, kun pörssi on mennyt ylöspäin. Et siinä mielessä tässä on niin kuin aika hyvä trendi käynnissä, että kun ollaan kuukausigraafilla, niin näkyy tämä pitkän aikavälin trendi. Ja kun lähdetään laskettelemaan näitä timeframeja alaspäin viikkograafille, päivägraafille, ja nähdään, että ollaan kaikilla timeframeilla, kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella, ja ne osoittaa ylöspäin. Eli käytännössä niin kuin tekninen kuvio on tällä hetkellä niin kuin hyvin erityyppinen kuin vaikka tuolla osakkeissa. Ja tässä on taas niin kuin paljon helpompi ottaa pienistäkin pullbackeista sitten longitreidejä, jos haluaa niin kuin pysyä tässä trendin kyydissä. Ja tosiaan kulta on kaikkien aikojen huipuissa käytännössä, eli sen takia sillä ei myöskään ole niin kuin yhtään vastusta siellä yläpuolella. Ja sen takia tästä voikin sanoa, että jokainen dippi on ostopaikka tällä hetkellä. No sitten se VIX vielä, eli pörssin pelkokerroin. Sehän oli silloin viime viikolla, kun katsottiin, niin se oli päivän sisällä käynyt jossain 60, ja nyt sitten se oli sitten päivän päätteeksi ollut kumminkin vaan jossain reilus 30, mutta ilmeisesti niin kuin VIXikin on rauhoittunut, ja yleensähän se tarkoittaa taas sitten pörssin kannalta ihan hyviä juttuja. Joo, se on totta, että yleensä nämä isoimmat piikit, mitä nähdään tuolla pelkokertoimen puolella, niin ne on usein ostopaikkoja. Ja jos katsoo sitä tosiaankin niin kuin tuon osakemarkkinan suhteen, joka on tuossa tuommoisella keltaisella tai oranssilla piirrettynä, niin nähdään, että samaan aikaan kun toi VIX pomppaa tuonne päälle 30, tuonne noin 40 korkeuteen, niin nähdään usein niitä pohjia tai vähintäänkin väliaikaisia pohjia. Toki tuossa graafissa on nyt 35 vuotta aikajanaa tiivistettynä siihen, niin nämä on käytännössä viikkograafeja ja saattaa välillä sen takia myös hämätä, koska todellisuudessa siinä saattaa olla jopa kuukausi sitten ton VIXin huipun ja sen pohjan välillä, että ne ei välttämättä pohjaa ja tee huippua sitten niin kuin samanaikaisesti. Eli sen takia toi ei välttämättä kerro vielä siitä, että toi nyt oli se ultimaattinen pohja, vaan voidaan heilua vielä niin kuin tämän pohjan ympärillä. Sitten voi ehkä havainnollistaa, että seuraavassa graafissa kanssa, jos tarkastellaan sitä, että milloin toi VIXi, tai minä päivinä se on käynyt yli 50. Eli niin kuin näkyy, niin se tapahtuu usein tämmöisissä klustereissa. Eli tuolla finanssikriisissä nähtiin kuukausien ajan, että se päätti sinne yli 50 lukemiin. Samaan aikaan myös tuossa koronadipissä me nähtiin ehkä niin kuin kuukauden ajan, kun se pyöri siellä 50 tasoilla. Ja siltikin silloin, kun se ensimmäinen yli 50 signaali ollaan saatu sieltä VIXistä, niin ollaan saatettu tulla vielä 15%, jopa 20% alaspäin tuolla osakkeiden puolella. Että se ei välttämättä se ensimmäinen VIX yli 50 kerro sitä, että se päivä just on se pohja. Eli kannattaa huomioida se. Mutta jos katsoo, että mitä vuosi eteenpäin on tapahtunut, niin käytännössä melkein aina, pois lukien yksi kerta, niin ollaan oltu sitten korkeammalla taas indeksien puolella. Eli tämäkin data kertoo siitä, että usein silloin, kun tämmöistä niin kuin äärimmäistä pelkoa nähdään markkinalla, niin on ennemminkin hyvä aika olla siellä ostopuolella. Et ehkä nyt tästä kerrasta voi sanoa, että on siinä mielessä pikkasen erilainen ja erikoinenkin, että se markkinalasku sieltä huipuilta on ollut vielä aika pientä kuitenkin, että SP5 puolellakin justiinsa, jos katsotaan niin kuin intraday huippuja ja pohjia, niin tultiin 10% sieltä huipulta. Se on loppupeleissä semmoinen suhteellisen normaali korjausliike, joka saadaan aika monina vuosina kuitenkin, ei välttämättä joka vuosi, mutta aika monena vuonna, että harvoin VIXi pomppaa noin korkealle, minne se pomppasi viime viikolla, ja sekin voi olla sitten yksi semmoinen kysymysmerkki, että oliko tämä vaan niin kuin alkusignaali tämän niin kuin heilunnan alulle, vai lukeutuuko se täysin tähän samaan kategoriaan näiden aikaisempien signaalien kanssa, että se on ennemminkin justiinsa ostopaikka. Sitten vielä muutama nopsa makrohommeli ennen kuin mennään katsomaan niitä salkkuja, ja ilmeisesti työttömyysaste nousee nyt huolestuttavasti ylöspäin ja aika lailla samalla raiteellakin kuin mitä aikaisemmissa taantumissa. Juurikin näin, eli tuossa näkyy nuo aikaisemmat taantumat ja mikä ikään kuin se polku sinne työttömyysasteen nousussa on ollut, ja ollaan niin kuin aika samoilla linjoilla tuossa liikkeessä. Toki historiasta löytyy myös esimerkkejä, kun työttömyysaste on noussut tämän verran, mutta siltikään ei välttämättä olla menty taantumaan. Mutta tämä on niin kuin huolestuttava tämä polku tällä hetkellä, ja sen takia tätä niin kuin kannattaa nostaa melkein jokaisessa jaksossa esiin, että se työttömyyttä kannattaa seuraa kaikista tarkiten. Ja sen seuraaminen vaan on hieman haastavaa, koska niin kuin aikaisemmin ollaan puhuttu siitä, että
noihin on tehty aika paljon korjauksia noihin lukuihin tolleen niin kuin jälkijättöisesti, ja niitä uusien työpaikkojen määriä on itse laskettu aika paljon, ja tähän graafiin on aika hyvin piirretty toi kumulatiivisesti, että mikä toi on ollut toi muutos tuolta vuoden 2022 alusta, ja niin kuin näkyy, niin käytännössä niissä ensimmäisissä raporteissa on käytännössä raportoitu 800 000 ylimääräistä työpaikkaa suhteessa siihen, että miten niitä on sitten sen jälkeen korjattu. Ja niin kuin viime jaksossa puhuttiin, ne ongelmallisimmat kuukaudet on justiinsa tämä viimeisin sekä sitten muutama kuukausi taaksepäin. Eli nämä on vielä semmoisia kuukausia, mihin saatetaan tehdä niitä revisioita alaspäin, ja sen takia niistä voi tulla vielä rumemman näköisiä, mitkä taas antaisi vielä lisäksi signaalia siitä, että ollaan niin kuin hyvinkin lähellä sitä taantumapistettä. Vaikka Jenkeissä nettomääräisesti työntekijöitä onkin koko ajan, niin silti työntekijöistä on kumminkin pulaa joillakin aloilla. Ja tämä nyt ehkä sitten varmaan osittain johtuu siitä demograafisesta muutoksesta, mistä säkin olet monta jaksoa täällä puhunut, että kun työikäinen väestö kun vähenee suhteessa siihen koko massaan, niin silloin totta kai työpaikkoja olisi tarjolla, mutta työntekijöitä ei vaan sitten niin kuin enää missään. Kyllä, ja tämä on se toinen puoli tuossa niin kuin ehkä uudistuneessa työmarkkinan dynamiikassa. Eli aikaisemmin, kun ehkä niin kun talous hieman hidastuu ja nähdään, että työttömyysaste jo lähtee nousuun, niin se ikään kuin se momentumin potkaisee vielä liikenteeseen se, että yritykset alkaa irtisanomaan ihmisiä. Ja nyt niin kuin tällä hetkellä tilanne on kuitenkin se, että useilla aloilla on jo valmiiksi pulaa työntekijöistä. Siellä on niin kuin avoimia työpaikkoja, joita ei saada täytettyä, ja sen takia se taantuman aikaansaava noidankehä ei koskaan lähde käyntiin, kun ihmisiä ei uskalleta myöskään sitä irtisanoa, koska niitä on vaikea saada sitten takaisin siinä vaiheessa, kun ajat taas paranee. Ja tässä on vain yksi esimerkki siitä graafilla, Goldman Sachsin ihan mielenkiintoinen graafi näistä teollisuusalan työntekijöistä. Sieltä puuttuu tällä hetkellä toi 500 000 työntekijää jo, ja tämä vaan uskotaan koko ajan kasvavan tästä, kun mennään tuohon vuoteen 2030. Eli myös se niin kuin tuo demografinen muutos, niin sekä jossain määrin etenkin jenkkitaloudesta tämmöisen enemmän taantuman kestävän, kun koko ajan tarvitsisi oikeastaan enemmän näitä työntekijöitä, ja niitä ei ole oikein varaa irtisanoa. Et Jenkeissä ollaan niin kuin siinä mielessä siinä demografisessa muutoksessa hyvällä puolella, että siellä kuitenkin se työikäinen väestö vielä kasvaa seuraavien vuosikymmenien aikana, vaikkakin se kasvaa selkeästi hitaammin kuin aikaisemmin. Samaan aikaan se eläkeläisten määrä taas kasvaa merkittävästi kovempaa. Edelleenkin eläkeläiset on niin kuin mukana taloudessa ja tuo kysyntää sille puolelle, eli käytännössä niitä työntekijöitä pitäisi saada kovempaa tahtia kuin mitä niitä on mahdollista saada. Eli tämäkin on sitten se niin kuin toinen puoli, jota voi pohtia, ja varmaan niin kuin, jos ei oltaisi tämmöisessä tilanteessa, missä tänä päivänä ollaan, ja se taantuma Jenkeissäkin olisi voinut hyvin alkaa tuossa jo aikaisemmin siinä vaiheessa, kun ollaan nähty selkeitä heikkoutta ja oltaisiin muuten lähdetty siihen niin kuin normaaliin ikään kuin taantumasykliin ja oltaisiin se potkaistu niin kuin liikenteeseen ja olisi saanut momentumia sillä, että ihmisiä aletaan irtisanomaan, mutta nyt ei olla nähty sitä. Eli se iso kysymysmerkki edelleenkin on, että ajaudutaanko me siihen tilanteeseen, että ihmiset alkaa niin kuin massoissa ja tarpeeksi suurissa määrin menettämään työpaikkoja yhtä aikaa ja se taantumasykli sitten lähtee liikenteeseen. Sitten meidän salkut ja eritoten ne fundakeisit, mitä täällä Traders Clubin puolella on nostettu esiin, eli Mobileye ja Volvo Cars. Ja aloitetaan nyt Volvo Carsista ensin. Ja silloin kun tämä nostettiin Traders Clubissa, niin oltiin aika lailla tuossa edellisten huippujen kohdilla. Eli niin kuin tällainen peruutuspeiliin katsoen ei ollut hirveän hyvä aika ainakaan ostaa, koska ollaan lyhyellä aikavälillä tultu aika rajustikin alaspäin niiltä tasoilta. Niin onko tämä sijoituskeissi sun mielestä edelleen elossa vai onko tässä nyt tapahtunut jotain merkittävää, minkä takia tämä ei enää löydy sun salkusta tai tuu löytymäänkään sun salkusta jatkossa? Joo, tässä oikeastaan nämä molemmat keisit aika hyviä tämmöisiä niin kuin case studyja siinä, että nämä on mennyt niin kuin vähän eri tavalla, osittain vihkoon, osittain sitten taas se potentiaali on edelleenkin siellä ja ehkä osittain se on myös jopa niin kuin kasvanut tuolla niin kuin tuotto-odotuksen näkökulmasta, jos miettii osakekurssia. Että aina niin kuin näissä fundakeisseissa usein näistä yhtiöistä tulee houkuttelevan näköisiä arvostukseltaan siinä vaiheessa, kun osakekurssit menee alaspäin. Ja jos ne osakekurssit on laskutrendissä, niillä laskutrendeillä on välillä tapana jatkuu vähän pidempään kuin myös olettaisiin. Ja ehkä niin kuin molemmissa yhtiöissä on käynyt samaa, että jos Volvon puolella taas alkuvuodesta
tilanne parani selkeästi. Me saatiin tuo iso gap-up tuossa ensimmäisiin tuloksiin tänä vuonna, kun saatiin hyviä uutisia siitä, että Polestar ei ole enää Volvon rasitteena, ja sen jälkeen ollaan myös niin kuin jaettu valtaosa niistä osakkeista ulos, eli Volvo ei myöskään enää omista sitä yhtiötä lainkaan samalla tavalla, eikä ole enää antamassa rahaa sille tappiota tekevälle yhtiölle. Mutta sitten taas toisaalta on tullut uusia tekijöitä, jotka on muuttanut selkeästi tuon sijoituskeissiin. Mutta jos katsoo ekana oikeastaan sitä, että miten toi on tässä niinku ihan muutamankin kuukauden aikana mennyt, niin lähtökohtaisesti se fundakeissi lähti toteutumaan just niin kuin oli odotuksissa. Ja tässä on niin kuin tärkeintä ehkä vielä huomata se, että tämä lähti toteutumaan paljon positiivisemmin kuin mitä analyytikot oli odottanut. Eli siinä oli justiinsa niin kuin teesinä se, että Volvo pystyy saavuttamaan ton erittäin hyvän kannattavuuden ja oikein hyvän niin kuin kasvun siinä omassa liiketoiminnassaan. Ja tämä viimeisimmän tuloksen perusteella niin kuin näkyy, niin toi bruttomarginaali tuolla täyssähköautoissa, joita Volvo myy jo niin kuin käytännössä muita perinteisiä valmistajia enemmän suhteessa siihen koko tuotantoon, niin nousi 20%. Ja tämä niin kuin vertautuu Teslaan niin, että Tesla on noin 18% kannattavuudessa, eli Volvosta tuli samalla kaikista kannattavin sähköauton valmistaja, joka oli osittain sitä teesiä. Tämä johti siihen, että toi koko Volvon kannattavuus nousi kaikkien aikojen ennätystasolle, niin kuin tuossa kakkosvartaalin tulosesityksessä näkyy, ja tämä on niin kuin selkeästi parempi kannattavuus, mitä oikeastaan kukaan analyytikko oli ennustanut, ja siten käytännössä, jollei olisi näitä muita negatiivisia tekijöitä, mihin kohta mennään, niin yllättäviä sellaisia tullut tähän matkan varrelle, niin itse uskoisin, että tuo osake olisi selkeästi tuolla 40 kruunun päällä, ja se olisi ollut niin kuin erittäinkin hyvä keissi, koska tämä on lähtenyt toteutumaan ikään kuin just niin kuin tämän oli hahmotellut. Mutta fundakeississä voi käydä välillä tällä tavalla, että tulee yllätyksiä ja tulee semmoisia tekijöitä, joita ei ole ottanut huomioon, eikä oikeastaan aina pysty ottamaan huomioon, että tässä on käytännössä tämmöinen niin kuin regulaatiopuoli, eli EU ja tuontitullit, mitkä asetettiin sitten niin kuin oikeastaan kaikille noille autovalmistajille, jotka Kiinasta autoja tuo. Niin, eli nyt sitten kun suurin osa Volvon autoista tehdään Kiinan puolella kumminkin, niin sitten kun niitä ruvetaan tuomaan tänne Eurooppaan, niin sitten se totta kai kolahtaa aika kovaa se tulli myös siihen Volvon tekemiseen. Se kolahtaa siihen niin kovaan, että käytännössä ne menee melkein niin kuin nollamarginaaliin tuosta niin kuin hyvästä 20 tasosta, koska se tulli ja se lisätulli itse asiassa on 20%, kun se normaali tulli oli jo 10%. Ja Volvo sai niin kuin paremman kohtelun kuin osa noista kiinalaisista autonvalmistajista, mutta osittain, koska nämä tuli kokonaan yllätyksenä, että näitä alettiin edes harkitsemaan, niin vielä siinäkin vaiheessa, kun niitä alettiin harkitsemaan, niin pidin mahdollisena sitä, että tämä ei koskisi Volvoa ollenkaan. Eli noita Kiinan tuonnitullithan tuli koskemaan myös Teslaa, joka on täysin länsimainen autonvalmistaja, ja itse ajattelin, että näitä länsimaisia tai länsimaisena pidettyjä autonvalmistajia ei välttämättä kohdeltaisi, että tämä koskisi pelkästään niitä Kiinan hyvin kiinalaisia yhtiöitä, jotka on lähellä Kiinan valtiota, ja perusteena kun oli se, että nämä Kiinan valtio on tukenut niin paljon sähköauton valmistajia, että ne saa niin kuin epäreilua kilpailuetua siitä, ja sen takia EU asettaa näitä tulleja. Sen takia vielä siinäkin vaiheessa, kun näitä alettiin suunnittelemaan, ja tämäkin oli siis jo tämän niin kuin keissin jälkeen, niin oli se mahdollisuus, että Volvoa nämä ei olisi koskenutkaan. Eli sen takia se oli osittain yllätys siinä vaiheessa, kun kesällä näistä päätettiin. Ja nytkin vieläkin on tämmöinen harkinta-aika käynnissä, eli nämä tullit tuli voimaan nyt 4 kuukaudeksi, ja sen jälkeen käytännössä voidaan päättää, että ne joko tiputetaan kokonaan, ne jatkuu nykyisellään, tai niihin tehdään jotain muutoksia. Ja nyt ollaan tämmöisessä ikään kuin limpossa, että ei tiedä, mitä sille tapahtuu, ja yhtiöiden itsekin on niin kuin vaikea tehdä mitään päätöksiä tai muutoksia tilanteen takia, koska se on ikään kuin pelkästään EU-virkamiehistä tällä hetkellä kiinni, ja tietenkin niistä neuvottelukumppaneista tuolla Kiinan puolella, että siellä keskustelut edelleenkin käydään, että mikä se on sitten se lopputulos näiden suhteen. Mutta tässä hyvin näkee, että kuinka tämmöinen niin kuin kauppasota, joka jokseenkin on nostanut päätä nyt niin kuin maailmalla, voi näihin yksittäisiin yhtiöihin vaikuttaa hyvinkin merkittävästi, etenkin lyhyellä aikavälillä.
Ja tässäkin sit periaatteessa, kun saadaan selvyyttä tuohon tilanteeseen ja sanotaan näin vaikka, että jos nämä tullit jää voimaan, niin Volvo muutenkin on siirtämässä osittain sitä Kiinassa tapahtuvaa valmistusta Euroopan puolelle ja on kommentoinut, että pystytään säilyttämään samantyyppisiä marginaaleja myös Euroopassa valmistaen näitä autoja, koska muutenkin siihen oli jo niin kuin, tuontitulli pienempi, joka nyt niin kuin lätkästiin tuohon vielä päälle, niin vaikutti kuitenkin siihen niin kuin valmistuskustannuksiin. Et siinä mielessä tämä on osittain semmoinen tekijä, joka selkeytyessään on mahdollista selättää, mutta se kestää aikaa. Jos menee vähintäänkin vuosi Volvon osalta ennen kuin se tuotanto saadaan siirrettyä sitten taas Eurooppaan, niin että se merkittävästi muuttaa tuontitullien isoa ja raskasta kustannusta, mikä lankee nyt niin kuin tästä kolmoskvartaalista eteenpäin. Ja se voi käytännössä niin kuin rasittaa tuota Volvon kannattavuutta niin merkittävästi, että se niin kuin seuraavien kvartaalien aikajänteellä voi niin kuin taas olla jopa niin kuin analyytikoiden ennusteiden alapuolella niin selkeästi, että osakekurssi voi olla paineesta seuraavan puolen vuoden, 9 kuukauden, jopa 12 kuukauden aikana, niin sen takia en halua taas olla tässä keississä mukana, koska tähän on tullut tämmöinen niin kuin ulkopuolinen tekijä, joka täysin muutti ainakin tällä niin kuin lyhyemmällä aikavälillä 12 kuukauden aikana. Ja sen takia ollaan oikeastaan tilanteessa, että osakekurssi on laskutrendissä, fundamentit väliaikaisesti ennemminkin huononee, niin tämmöisissä keisseissä ei välttämättä kannata sillä lyhyelläkään aikavälillä olla mukana, kunnes saadaan niin kuin selkeästi selkeyttä siihen tilanteeseen, ja tämä siirtää ikään kuin sitä sijoituskeissiä Volvon osalta ainakin vuodella eteenpäin, ja senkin jälkeen pitää vielä arvioida, että onko se sama kuin missä tilanteessa oltiin silloin, kun tätä keissiä aikaisemmin käytiin läpi. Että jos niin kuin hyvin näki, että se lähti toteutumaan jo niin kuin oli odotuksissa ja paremmin kuin analyytikot odotti, että sen takia ilman tätä Kiina-uutista, niin tosiaan uskon, että oltaisiin selkeästi yli 40 kruunuja, tämä olisi ollut hyvinkin voitollinen keissi, mutta välillä voi käydä näissä fundakeisseissä näin, että tulee täysin niin kuin puskista semmoisia tekijöitä, että ei ole pystynyt niin kuin siinä vaiheessa, kun on tehnyt sijoituspäätöstä, niin näkemään ollenkaan. Niin, eli nyt vetästään tuosta tuo Piirongin laatikko auki, pyyhkästään Volvo Carsi sinne ja laatikko kiinni nyt ainakin vuoden ajaksi, katsotaan sitten vuoden päästä uudemman kerran, että mikä tilanne on silloin. Näin tehdään. Mutta sitten seuraava fundakeissi, Mobileye, mikä itse asiassa esiteltiin jo ennen Volvo Carsia, ja tämä keissi niin esiteltiin silloin aika hyvää aikaa, että se oli just tuossa ison capdownin jälkeen, kun tehtiin toi kuoppa, niin jäbä toisen silloin TC:hen tänne esille, ja ihan hyvä pomppu saatiin, ja saatiin itse asiassa toinenkin pomppu tuossa noin, mutta sen jälkeen on sitten tultu roimasti alaspäin siitä hetkestä, kun tämä keissi on esitelty, niin tämä Mobileye nyt tekee näitä autonomiseen ajamiseen liittyviä vehkeitä, niin onko tämä autoalan heikkous nyt se, mikä on tarttunut myös tähän osakkeeseen, vai mistä syystä tämä osake on nyt sitten kanssa rysähtänyt pommin lailla tuonne kellarikerrokseen? Oikeastaan tuo autoalan heikkous on hyvä pointti. Volvon suhteen juuri sitäkään ei ole, koska se on ollut yksi niin kuin ainoista yhtiöistä, jotka on pystynyt säilyttämään sen nopean kasvutahdin, mutta sitten taas tuo autoalan yleinen heikkous, jos katsoo vaikka eurooppalaisten autonvalmistajien kursseja, niin moni niistä on 12 kuukauden pohjissa. Volkswagen taitaa olla viimeisen, olisiko 3 vuoden pohjissa, eli siellä niin kuin muillakin autovalmistajilla menee aika heikosti, ja osittain se johtuu näistä äsken puhutuista EU-tulleista, Jenkkeihin tuli samantyyppisiä tulleja, ja muutenkin autoalalla toi kysyntä ja kannattavuus on ottanut niin kuin dropin tässä viime aikoina, ja se vaikuttaa myös valitettavasti Mobileyen puolelle selkeästi. Eli tässä on niin kuin tämä lyhyen aikavälin heikkous, mikä on ollut niin kuin selkeänä driverina tässä kurssilaskussa. Eli tosiaan kun tehtiin se Mobileye-keissi, niin silloin kurssi oli 25, se pomppasi 40% ylöspäin, eli tuonne 3-4, ja nyt käytännössä ollaan taas niin kuin tultu 40% alaspäin siitä hinnasta, kun tehtiin jakso. Eli iso heiluntahan tuossa on nähty. Ja nyt kun olisi ollut sitten swing tradeja tuossa mukana, niin olisi varmasti ottanut niitä voittoja jossain vaiheessa pois, mutta kun fundakeississä oltiin, nyt ollaan vaan istuttu osakkeen kyydissä ja katsottu, kun ne hyvät voitot eikä suli ja sen jälkeen mentiin tappiollekin. Mutta se on kai tämä fundasijoittamisen suola, että näissä kuuluu istua pitkään näissä keisseissä. Ja itse en niin kuin osittain taas niin kuin tässä keississä ymmärrä sitä, että minkä takia tämä kurssi on laskenut niin paljon. Volvon osalta mä ymmärrän sen hyvin, koska siinä tapahtui merkittävä muutos, joka vaikuttaa niin kuin vähän pidempäänkin, mutta toisaalta taas Mobileyen keississä niin kuin se pitkän aikavälin sijoitusteesi
on jopa vaan niin kuin parantunut tässä. Et mitä enemmän ollaan alettu puhumaan tuosta autonomisesta ajamisesta, Tesla tuo omia vaihtoehtojaan siihen ja muut yhtiöt miettii, että kuinka he niin kuin tuo tämän tuleviin malleihinsa, niin se on entisestään vaan niin kuin lisännyt Mobileyen näiden autonomisten sovellusten kysyntää, ja tästä on niin kuin selkeää näyttöä myös, että johto on kommentoinut tästä. Ne on kertonut jo pikkasen lukuikin siitä, että kuinka se kysyntä on tänä vuonna elänyt tuossa. Ja näiden seurauksena se pitkän aikavälin sijoitusteesi on ennemminkin vaan niin kuin jatkanut paranemistaan tai pysynyt samana. Eli tässä on hyvä huomata se, että me taidettiin tammi- vai helmikuussa tuoda tämä keissi, ja nyt ollaan menty se puolisen vuotta eteenpäin. Ja silloin puhuttiin, että tämän keissin realisoituminen se näkee vuonna 2028. Eli tämä 6 kuukauden heilunta, ei niin kuin tuon osakekurssin heilunta, ei tätä sijoitusteesiä itsessään ole pilannut. Että se on täysin niin kuin voi ja elää hyvin. Ja se perustuu nimenomaan siihen, että kuinka paljon sitä tulevaisuuden liikevaihtoa Mobileye pystyy buukkaamaan käytännössä vuodessa. Ja toi ei ole kumulatiivinen määrä, vaan toi on se määrä, joka vuosi ollaan ikään kuin sitä tulevaisuuden liikevaihtoa voitettu. Se ongelma vaan Mobileyen suhteen on se, että se on niin kaukana, kun siinä yleensä kestää pari vuotta ennen kuin niitä malleja aletaan valmistamaan, ja sen jälkeen se mallin elinaika on se muutama vuosi siinä vielä. Eli se on tosi pitkällä se tulevaisuuden liikevaihto, mutta toisaalta se taas luo niin kuin selkänojaa siihen, että jossain määrin tiedetään jo, että mikä se tulee tuolla niin kuin oikeastaan 2020-luvun loppupuolella olemaan se liikevaihto. Ja nyt viimeisimmässä osavuosikatsauksessa johto kommentoi, että tänä vuonna uskotaan, että tehdään taas noita niin kuin tulevaisuuden liikevaihdon buukkauksia enemmän kuin viime vuonna, ja viime vuonna oltiin 7,4 miljardissa. Ja tätä voi verrata siihen, että tuo viime vuoden liikevaihto Mobileylla oli 2 miljardia, ja nyt tämän heikon jo niin kuin tunnetuista syistä heikon vuoden liikevaihto jää alle 2 miljardiin. Mutta nimenomaan se niin kuin sijoitusteesi perustuu siihen, että tiedetään jo etukäteen, että etenkin tuossa vuodesta 2026 eteenpäin alkaa olemaan merkittävä määrä malleja erittäin monella valmistajalla, johon näitä niin kuin korkeamman autonomian tason järjestelmiä myydään, ja siellä nimenomaan odottaa niin kuin nämä 7 miljardin ja yli 7 miljardin liikevaihdot. Eli käytännössä se liikevaihto noin kolminkertaistuu ja ylikin kolminkertaistuu sitten, kun päästään sinne asti. Ja tämä sijoituskeissi sitä kautta on täysin elossa edelleenkin. Eli se oli käytännössä niin kuin täysin tiedossa, että niin kuin tämä vuosi 24 tai vielä 25kään ei tule olemaan niin kuin niitä hyviä vuosia, vaan ne tulevaisuuden liikevaihdot tulee vasta siellä niin kuin vuodesta 2026 eteenpäin. Ja sen takia olikin puhetta, että tämä on selkeästi pidemmän horisontin keissi, että pitää katsoa sinne vähintään vuoteen 2027, ennemminkin vuoteen 2028 ja sitäkin pidemmälle, että kuinka se tulee niin kuin, realisoitumaan. Ja tämä on hyvin mielenkiintoista tässä niin kuin seurata, että kuinka markkina painottaa näin vahvasti sitä lyhyen aikavälin heikkoutta, kun loppupeleissä se niin kuin pitkän aikavälin sijoituskeissi kuitenkin elää siellä taustalla. Ja sen takia tässä Mobileyssa on mun mielestä ennemminkin niin kuin parantunut se tuottoriskisuhde ja se tuottopotentiaali siinä sijoituksessa. Mutta sitten taas ehkä niin kuin se keissi, jos miettii osakekurssia niin, ja seuraava 12 kuukauden kehitystä, niin kun ollaan nähty, että markkina niin vahvasti painottaa sitä lyhyen aikavälin tapahtumia siellä yhtiössä, niin se voi olla, että niin kuin seuraavan 12 kuukauden aikahorisontilla toi osakekurssi jatkaa niin kuin, ensinnäkin villiä volatiliteettia, mutta se voi tehdä ihan mitä vaan, koska niin kuin se keissi on vielä niin pitkällä ja ainakin näyttää siltä, että markkina ei juuri usko niin kuin sen realisoitumiseen ainakaan niin kuin sillä tasolla, miten niin kuin itse uskon sen tapahtuman, mutta tosiaankin vielä muutama vuosi pitää odotella tuossa osakkeen kyydissä ennen kuin se realisoituisi. Eli tässä tapauksessa pidetään se pirongin laatikko kiinni, että tämä ei ole ihan sama kuin Volvo, että Volvo oli selkeä, että okei, vuoden päästä vasta uudestaan, mutta Mobileyen kohdalla niin saattaa jopa olla, että sieltä joku pelipaikka löytyisikin nyt tässä vuoden sisään vai? No käytännössä vuoden sisään voi löytyä sen takia, että jos nyt uskoo siihen pitkään peliin, niin toi osakekurssin lasku ennemminkin tarjoaa ostopaikkoja,
ja paikkaa ehkä lisätä siihen nimeen, jos niin kuin uskoo ja allekirjoittaa niin kuin ne teesit siellä pidemmällä tulevaisuudessa, koska nyt jos nimenomaan puhutaan tästä niin kuin fundamenttisijoittamisesta, niin tämä periaatteessa on hyvä esimerkki taas siitä, että fundamentit pitkällä aikavälillä ei ole muuttunut mihinkään, mutta markkinoiden lyhyen aikavälin hermoilu tarjoaa sitten niin kuin pelipaikkoja. Olisi ehkä tarjonnut silloin aikaisemmin niin kuin molempiin suuntiin, että nopeasta noususta voi hyötyä, mutta nyt myös niin kuin nopeista laskuista voi sitten hyötyä kanssa potentiaalisesti niin kuin toiseen suuntaan. Mutta kumpikaan näistä keisseistä ei nyt löydy sun salkusta, niin minkä takia sä oot sitten myynyt näin, että jos kerran, no ainakin Mobileye on vielä tälläkin hetkellä sun mielestä niin kuin sijoituskeissinä elossa? Joo, tässä oikeastaan löytyy aika monta syytä. Mä päädyin myymään toissa viikon torstaina koko salkun oikeastaan tyhjäksi sen takia, että mitä tuossa aikaisemmin puhuttiin, me indekseissä tultiin 20-50 liukuvaa alapuolelle, alkoi näyttää vähän pahalta, jos menee takaisin niihin niin kuin kesän blogeihin ja miettii sitä niin kuin negatiivisemmaksi muuttunutta näkemystä, niin se, että ikään kuin hinta vahvisti markkinalla sen, ja nyt saattaa jonkunlaista rytinää tulla, niin päädyin siihen, että myydään koko salkku tyhjäksi. Ja se niin kuin silloin perjantaina ja maanantaina tuntui hyvältä ratkaisulta kanssa, että ei ollut mitään salkussa, koska silloin tosiaankin rytinää tapahtui. Ja toinen syy tietysti, jos katsoo tuota salkkukuvaajaa, on se, että homma ei toiminut tuohon niin kuin viimeisen kuukauden aikaa. Toki siinä oli niin kuin paljon sitä, että nämä fundakeissit toi vahvasti salkkua alaspäin, sitten siinä oli swing tradeja, jotka meni kanssa väärään suuntaan. Ja sitten ihan viimeisin droppi tuossa joka myös mennään alle nollaan, niin oli tosiaankin, silloin oli muutenkin iso laskupäivä, mutta silloin oli toi Mobileyen tulosjulkistus, johon otin sitten isompaa positioa, ja silloin Mobileye rytisi todella niin kuin vahvasti alaspäin, ja tultiin semmoinen 20% siinä osakkeessa yhden päivän aikana alaspäin, ja sekin oli niin kuin yksi syy sitten niin kuin ottaa stoppi siitä koko positiosta, koska olin jonkun verran kasvattanut sitä isommaksi, koska uskoin, että se niin kuin pitkän aikavälin story olisi niin kuin jossain määrin tärkeä tuolle markkinalle, mutta näin ei ollut, ja siinä niin kuin lyhyellä aikavälillä olin selkeästi väärässä. Eli nyt ollaan palattu noille samoille tasoille, missä oltiin melkein tuolla alkuvuodesta, kun käytiin tuolla -7 tuossa tammi-helmikuun vaihteessa, ja nyt ollaan niin kuin -9% vuoden alusta tultu alaspäin tässä alkussa. Toki tuo pitkän aikavälin tuottoprofiili näyttää edelleenkin ihan hyvältä, eli siinä mielessä ei mitään hätää, mutta tämmöinen väliaikainen droppi tuonne salkkuun siunautui, ja onhan näitä tullut tuossa aikaisemminkin vuosien varrella, mutta nyt ei muuta kuin se on aina helpompi lähteä niin kuin tyhjällä salkulla kanssa eteenpäin tuosta, että siellä ei yhtään positioon, niin lähdetään taas rakentamaan uutta nousua tuolta, eli rajusti tultiin tuolta +15 tuohon -9 nytten, mutta uuteen nousuun sano treidaaja. Tämä nyt ei sinänsä edes pahalta vielä näytä, että jos täräytät siihen mun salkuun auki, niin tämä vasta paskalta näyttääkin. Että täällä ollaan -23% nyt YTD-luvuissa, ja tämä rytinä, mikä nyt pörssissä on ollut, niin se on ollut astetta kovempaa sitten vielä just näissä lapuissa, mitä meikäläisillä, eli kun mulla on noita uraanilappuja plus sitten ollut kryptominereita, niin ne on sitten oman osansa ottaneet tässä rytäkässä, ja siltä salkukin nyt sitten näyttää, mutta edelleen silloin se uraanissakin se pitkän aikavälin story elossa, siitä syystä mä oon edelleen kyydissä. En ole nyt mitään lisäyksiä tehnyt, mutta voi olla, että ehkä loppuvuodesta voi olla semmoinen pieni tavallaan salkun koostumuksen muutos, että kun näistä on tullut joistain tappioita hyvinkin paljon, niin saa sitten verotukseen hyödynnettyä niitä, että sitten ottaa vaikka esimerkiksi ETF:ää tilalle tai jotain muuta, jolla sitten se uraanialtistus salkussa edelleen jatkuisi, mutta sitten vaan vähän eri muodossa, eli ei enää suoria osakkeita, vaan ETF:ää, koska tosiaan meikäläisellä kun on tuo kuukauden sääntö, niin ei pysty tommosia niin kuin alle kuukauden veivejä salkussa tekemään pankkityöntekijänä, niin ehkä sitten saa kumminkin muutettua tavallaan vaan sitten se omistuksen niin, että ei sitten joudu taas ole kuukautta pois kyydistä, että koska siinä tapauksessa yleensä nousu lähteekin just sillä hetkellä, kun tulee myyneeksi jotain, niin sitten tavallaan vaan vaihtaa laput toiseen. Tuossa ennen kesää otin sen yhden longin viputuotteen salkkuun, ja siitä mä pääsin sillain kivasti kumminkin voitolla ulos, että otin puolet siinä vaiheessa pois, kun oltiin käyty huipulla ja lähdetty vähän tulee alaspäin, ja ajattelin, että okei, nyt tässä vaiheessa sen verran tuottoa, että mä saan omat takaisin sieltä plus vähän voittoa, että nyt se osa, mikä sinne jää pyörimään, niin se on sitten tavallaan ns. Ilmasta rahaa, ja se nyt sitten menikin knokkiin jossain vaiheessa, mutta pääsin kumminkin siitä ihan jollain voitolla ulos siitäkin tuotteesta, mutta varmaan nyt tämmöisiä pikku veivejä tulee sitten siinä vaiheessa otettu lisää, kun tämä markkinatilanne selkiytyy, viimeistään sitten varmaan jenkkipressan vaalien jälkeen, kun saadaan se ikuinen nousu taas käyntiin.
Joo, toi kuulosti aika hyvältä toi strategia siinä mielessä, että myydään niitä eniten laskeneita osakkeita pois, koska usein kuitenkin niin kun ne tuppaa olemaan sitten ne niin kun heikoimmat firmat siellä salkussa jossain määrin sitten myös niin kun fundamenteiltaankin heikkoja. Et siinä mielessä niin kun ennemminkin myy sieltä niin kun alimmasta päästä pois ja ostaa ikään kuin parempia firmoja, ainakin tällä just lyhyellä aikavälillä usein se toimii ennemminkin niin kuin momentuminkin takia, että ne, jotka on noussut, niin ne jatkaa nousua ja ne, jotka on laskenut, niin jatkaa laskua. Niin sen takia kannattaa sitten lyhyen aikavälin spekuloinnissa nimenomaan hyödyntää sitä, että myy niitä eniten laskeneita pois. Ja taas niin kuin, mitä tuolla oma salkupuolella tein tämmöisen niin kuin treidaajan salkussa ja swing tradeaus-salkussa voi tehdä sillä että jos on mennyt hetken aikaa heikosti, niin myy kaikki pois, niin se on helppo lähteä taas ihan puhtaalta pöydältä liikenteeseen ja pyrkii löytämään niitä parhaita treidipaikkoja siitä ja niitä osakkeita, jotka on jo nousutrendissä, niin ostaa korjausliikkeestä ja näin edespäin. Eli niin kuin palataan siihen vanhaan tekemiseen ja saadaan salkut taas nousemaan kivassa kulmassa ylöspäin. All right, tehdään niin. Mutta sitten oli taas tämä jakso tällä kertaa tässä, eli muistakaa pistää vanhat tutut jutut, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, kommentoikaa. Me varmasti jatkossakin... Kommentoikaa meille uusia fundakeisseja, mitä voisi käydä läpi. Just näin, koska nämä ei selkeästi mennyt hyvin, niin pistäkää ainakaan uusia... lyhyellä aikavälillä. Ainakaan lyhyellä aikavälillä. Totta kai, mehän pidetään nyt silmällä näitä vanhoja. Pyritään ottaa uusia aina aika ajoin. Jos sieltä tulisi jotain mielenkiintoisia, niin pistäkää sinne kommenttikenttään jotain semmoisia, mitä voisi ehkä vähän tiirailla. Ja me nähdään sitten ensi viikolla ihan normaali tapa. Eiks vaan? Näin tehdään. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.